Mun pitäis vielä päästä niinku tonne mun arkaarille, niin mitenköhän mä nyt sitten semmonakin. Niin paremmin. Mä voisin parkkeeraa tän silleen hyvin. Varo. Varovasti, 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 vittu, elä saatana! Minä vittu onnistuin vielä, saatana! Miten? Kiitos. Elä vittu! Mä en halua vittu oikeesti oksentaa, et mä en naura vittu liikaa oikeesti nyt. Ei! Voi se! Joonas, miksi sä kuulostat sieltä, että sä olisit tupakoinut viimeiset 10 vuotta? Mua yskittää vitusti. Well, Ja sit se vittu paskiainen vittu parasta on juttu, ei he, mä aion vittu oikeesti oksentaa, ei vittu. Jos mä vain puhun.